Katsokaa, mitä täällä on tapahtunut. Täällä on tullut vähän ensimmäisen kerran lunta. Se on kyllä nyt sulamassa tossa. Vesi tippuu, täällä on joku 6 astetta nyt lämmintä. Että ei tää nyt maahan jää, mutta mun täytyy etsiä toi lumiharja tähän nyt jostain tuolta säntästä. Ja on siinä vähän auton päällä. Nyt täällä on kyllä ihan tommonen vähän pilvinen tuolla ja aurinko paistaa tällä hetkellä, mut en tiedä, ei ne kyllä lisää lunta on luvannut. Joo, kohta saadaan leikkiä tämän lumen kanssa taas tässä. Ei tää hyvältä näytä. Kylmää lunta. Tää on kivaa tää ilmastonmuutos. Tulispa tännekin semmonen ilmastonmuutos kuin Suomessa, että olisi 20 astetta lämmintä vielä. Joo, mutta kun ei täällä ole ilmastonmuutosta, niin täällä mennään tämmöisellä normaalilla aurinkoisella talvisäällä. No ei se mitään. Mulla on vielä yksi ulkodekki, kun pitäisi maalata tässä yhdelle asiakkaalle. En tiedä milloin se tulee maalattua. Se on, ei ole kovin iso, että siinä ei kauaa me. Nytkin tuo aurinko on tosi lämmin tässä. Naapurin rakki hiljaa siellä. Joo, tämä on. Nähdään miten daatsi toimii talvella. Mitä se räksyttää tuolla? Joo, mun täytyy noin talvirenkaat vaihtaa. En tiedä pitäisikö niihin nostaa semmoset kapselit, muoviset semmoset päälle, kun ne ei oo oikein hyvän näköiset. Ilman niitä. Joo, tänään on muuten juhlapäivä täällä. Tänään on ensimmäinen päivä. Tänään tuli lailliseksi toi kannabis Kanadassa joka puolella. Nyt sitä saa ostaa ja myydä ja itse kasvattaa ja käyttää ihan missä paikoissa tykkää ulkona ja missä nyt tykkää, missä tupakkaakin saa polttaa.